Pax oli just jättämässä kummallisen maapallon, kun hän sai nähdä hänen elämänsä rakkauden, suklaafontäänin. Se särkyi ja levisi 9 osaan. Nyt Paxin oli pakko kerätä vekuttimet, että hän saisi aina syödä suklaata ja että pääsisi kuninkaaksi Ypsakonilla. Laskeutumispaikka oli korkea luova monen luovan seassa. Mutta eihän Pax ollut tullut ihailemaan maisemia. Se oli tullut hakemaan kaunutta vekutinta. Vihanen täti oli diivakaupungin oopperassa. Hän kulki nimellä Il Tanto Arrabbiato ja oli omasta mielestä iso tähti, primadonna, mahtavin laulaja, joka koskaan oli laulanut oopperassa. Kiltti äijä oli hänen pianisti ja assistentti. Tämä päivä oli päivää ennen suurta premiääriä, ja vaikka opera oli kiinni, vihanen täti halusi treenata vielä viimeisen kerran. Se ei ollut helppo olla vihaiselle tätille mieliksi. Mutta kilttiäjä oli 13 vuoden jälkeen oppinut vähän konstia. Pax meinasi ottaa nopeimman tien alas, mutta hoksasi viime tingassa, että hän oli unohtanut, mikä vetovoima maapallolla oli. Paras tehdä vetovoimatestin. Ja joskushan on tuuri, että pruuaa. Pax sai mennä alas loovan sisäpuolella. Vihanen täti oli aina tykännyt, että hän oli liian laiha. Kaikkihan tietävät, että oopperadiivat pitää olla paksuja. Se hunteerasi, että jos hän katsoo itseä tästä peilistä, hän varmaankin pystyisi laulamaan paremmin, korkeammin ja voimakkaammin. Samalla Pax käveli ees takaisin oopperan vintillä eikä löytänyt tietä ulos sinne, missä vekutin oli. Oopperalla oli ollut probleemia hiiritten kanssa viime aikoina. Mutta ei se ole vain hiiret, jotka tykkäävät suklaasta. Kiltti äijä oli kuullut paljon juttuja kauheasta oopperan fantoomista. Vihanen täti ja kiltti äijä olit ainoat oopperalla, ja siksi se käsitti, että se häätyi olla sen kauhean fantoomin ääni, joka kuului. Vaikka sillä oli käsi vähän kipeä, Pax seurasi vekutin skanneria läpi koko oopperan käsittämätöntä labyrinttiä.
pingviinin näköinen maapallolainen istui ja kynsi loovaa. Toinen rääkkyi korvia särkevällä äänellä aivan kuin kannibaalit jänkkäplaneetalla. Pax ei uskonut silmiänsä. Itse kannibaalipäällikkö oli löytänyt vekuttimen. Il tanto arrabbiato saattoi tulla villin vihaseksi. Siksi Uupperan pomo oli maksanut kurssin, missä hän oppisi pitämään vihaa kurissa. Täällä vihanen täti sai oppia löysäämään vihan ulos kaasuna. Se sai kerta kaikkiaan oppia rauhoittumaan pieremällä vihan ulos. Pax hoksasi, että kannibaalipäällikkö ei vain ollut kummallinen, se saattoi kans löysätä myrkyllisiä kaasuja niin, että se oli vielä vaarallinenkin. Valot ei olhe vihasen tätin mieleen. Kiltti äijä pölkäsi vieläkin Uupperan fantoomia, eikä halunnut missään nimessä mennä mihinkään yksin. Mutta vihanen täti tiesi konstin. Pax hunteerasi, että paras plaani oli, että tulla kaveriksi kiltin pingviinin kanssa, niin että he yhdessä saattas voittaa ilkeää päällikköä vastaan. Kiltin äijän oli pakko livahtaa tyhjän Uupperan läpi ja samalla vahata pöökeräisiä ja fantoomia ennen kuin pääsi lamppulaiturille. Vihaisella tätillä ei ollut huono omatunto, että hän oli lähettänyt pölkäävän kiltin äijän yksin. Ai. Että nähdä vihreä olento oli enemmän kuin mihin kiltti äijä pystyi ilman menehtymistä. Pax ei käsittänyt, miksi pingviini yhtäkkiä piti levätä. Samalla se hoksasi jotakin. Pax hunteerasi, että jos kannibaalipäällikkö uskos, että hän olikin pingviini, niin hän pääsisi aivan likelle vekutinta. Pax ei tiennyt, mitä hänen piti tehdä, mutta sitten se hoksasi, että pingviini oli kynsinyt loovaa aikaisemmin. Kannibaalipäällikkö alkoi epäilemään häntä. Paxin oli pakko tehdä jotakin yllättävää. Pax, joka oli enemmän musikaalinen kuin hän itse tiesikään, ihastui maalliseen musiikkiin, joka virtasi hänen ypsäkonilaisista käsistä. Pax näki, että hän oli pelannut loppuun kannibaalipäällikön.
Nyt oli aika ottaa vekutin takaisin. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Woohoo! Ensi viikolla Pax laskeutuu treeninkisalille. Täällä se kohtaa maapallolaisia, jotka rääkkäävät itseä kummallisissa konheissa. Villin vihainen salin omistaja pakottaa Paxia pruuaamaan erilaisia treeninkiä. Ja niin alkaa taas kaoneen vekuttimen villihaku. Pax oli justins jättämässä kummallisen maapallon, kun hän sai nähdä hänen elämänsä rakkauden, suklaafontäänin. Se särkyi ja levisi 9 osaan. Nyt Paxin oli pakko kerätä vekuttimet, että hän saisi aina syödä suklaata ja että pääsisi kuninkaaksi Ypsakonilla. Pax oli laskeutunut rauhalliseen nurkkaan maapallolla ja tunsi, että tällä kertaa vekuttimen hakeminen olisi helppoa. Mutta siinä se oli niin väärässä kuin olla ja saattaa. Kiltin äijän veli, voimakas äijä, oli menossa hänen jokapäiväiselle treeningille, kun hän löysi kummallisen vekuttimen. Voimakas äijä oli kans kiltti ja siksi se hunteerasi, että tämä on jotakin, mikä jollakin varmaankin on puonut, niin sen häätyy jättää sisälle. Nennene. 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 Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Nennene. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Nennene. Ai, ai. Nennene. Ai, ai. Pax hämmästyi, kun se käsitti, että vekutin oli ison loovan sisäpuolella.
Pax ei ymmärtänyt, mihin se pukkasi pään. Se perääntyi hopusti. Sisällä treeninkisalissa vihainen täti tykkäsi, että nyt oli kaffin aika. Kaffe. Kaffe. Sillä aikaa Pax oli kerännyt voimia ja oli valmis menemään sisälle tuntemattomaan paikkaan. Erikokoisia maapallolaisia teki kummallisia liikkeitä pölättävissä konheissa, mutta Vekutin skanneri näytti tietä eteenpäin. Pax, jolla on 620 kertaa parempi nokka kuin maapallolaisilla, tunsi yhtäkkiä hien ja voiteen läpi ihanan hyvän hajun. Pax tykkäsi niin mahdottomasti kompiaisista. Vihainen täti tykkäsi niin mahdottomasti komeasta miehestä. Komea mies oli nyt laihutuskuurilla, niin se oli vain iloinen, että Pax oli ottanut kompiaisen. Vihainen täti halusi nähdä Paxin medlemmikortin treeninkisalille. Yhtäkkiä Pax näki kauneen vekuttimen. Vihaisen tätin probleema oli, että hän niin helposti tuli niin villin vihaseksi. Siksi sen pomo oli lähettänyt hänet psykologille, missä hän oppisi pitämään vihaa kurissa. Tänä päivänä hänen piti nostaa itsensä vihan yli ja sillä lailla päästä siitä eroon. Komea mies pyysi vihasta tätiä ottamaan rauhallisesti. Miksi ei antaa Paxin näyttää, että hän oli kokenut treeninkisalilla kävijä? Komea mies tykkäsi, että Paxin liike oli hyvä jalan myskelille. Mutta vihainen täti tykkäsi vieläkin, että Paxilla oli paljon näyttämistä. Komea mies tykkäsi, että se näytti olevan hyvä liike käsivarren ja vattan myskelille, mutta vihainen täti ei ollut tyytyväinen. Komea mies ei ollut koskaan nähnyt niin hyvää liikettä takamukselle, mutta vihainen täti alkoi nyt saamaan tarpeeksi. Nyt se halusi nähdä, että Pax osasi oikeasti käyttää konetta sillä lailla, kun se oli tarkoitettu. Tässä konheessa Pax joutui parhaimpaan nukkuma-asentoon, minkä se tiesi. Se oli mahdotonta ypsakonilaiselle pysyä herreillä tässä asennossa. Pax oli taas herännyt ja päätti löytää tien lohvaan ja saada takaisin vekuttimen.
Oli vaikea päästä käsiksi vekutihmeen. Pax matki maapallolaisia, mutta se oli helpommin sanottu kuin tehty. Nyt vihainen täti alkoi epäihleen oikeasti. Se oli tuntevihnaan tämän vihreä tukkasen olennon ja päätti, että hän ottaa selville, jos se on oikea treeninkisalilla kävijä tai ei. Ne. Ne. Komea mies tykkäsi, että Pax ansaitti vielä yhden chanssin. Vihainen täti antoi Paxille mahdottoman testin. Pax päätti, että hän yrittää seurata niin hyvin kuin pystyy. Vihainen täti ei käsittänyt, mitä oli tapahtunut. Se oli niin kyllästynyt Paxiin ja halusi heittää hänet ulos kuitenkin. Ne. Pax kyllästyi siihen, että hänet aina heitettiin ulos. Nyt Paxilla oli uusi plaani, että pysyä piilossa likellä höpön maapallolaisen kotia ja ovelasti yllättää hänet siellä. Kaffe? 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 Tänne? Nej! Nej.
Nej. Ai. Seuraavassa osassa Pax laskeutuu ratsastuskoululle, missä hän tutustuu nelijalkaisiin maapallolaisiin. Hän hakkee kaunutta vekutinta, rattastaa ja laukkoo pakoon maailman vihasinta tätiä.